Strasbourgin marraskuun täysistuntoviikolla äänestettiin monesta suomalaisille tärkeästä asiasta. Parlamentti hyväksyi niin sanotun Suomi-pykälän osana maatalouspolitiikan uudistusta. Se mahdollistaa jatkossa erillisneuvottelut Etelä-Suomen maataloustuista, edistystä siis. Itse sain lisättyä kansalaisten Eurooppa-ohjelmaan tärkeän toteamuksen maantieteellisestä tasapainosta kustannuksia arvioitaessa. Euroopan unioni on jokaisen eurooppalaisen unioni ja siksi sen toimintaan tulee voida osallistua tasapuolisesti niin Suomen pohjoisimmista kylistä kuin vaikkapa Kyproksen eteläisimmästä kolkasta käsin. Parlamentti päätti niin ikään tärkeästä Erasmus Plus-ohjelmasta. Siihen sisältyvät nyt kaikki EU:n opiskelukulttuuri- ja urheiluasiat. Vaikka ohjelman budjetti jäi turhan vaatimattomaksi, kyse on kuitenkin unionin kautta aikain parhaiten menestyneestä projektista. Euroopalla on tulevaisuus, jos se ymmärtää ja sijoittaa nuoriin. Parlamentti sai läpi myös ehdot, jotka se oli asettanut monivuotiselle rahoituskehykselle. EU:n on maksettava maksamattomat laskut ajallaan. Niitä ei saa siirtää vastuuttomasti seuraaville vuosille. Lisäksi hyväksyttiin direktiivi suurimpien pörssiyhtiöiden naiskiintiöstä. Sen tulee olla 40%. Itse en innostu sukupuolikiintiöistä, vaikka tasa-arvon eteen meidän tuleekin aina tehdä kaikkien parhaamme. Ainoana valintaperusteena jokaiseen virkaan ja tehtävään tulisi olla yksin ja vain henkilön pätevyys. Täysistunnon kohokohta oli tietysti Saharov-palkinnon saajan Malala Yousafzain kiitospuhe. Tämä 16-vuotias nuori neiti, itsekin lapsi, mutta nyt jo globaali mielipidevaikuttaja, hiljensi koko parlamentin viisaudellaan ja huumorin tajullaan. Vieläpä maailman lasten oikeuksien päivänä. Hän palautti puheellaan perusarvot kunniaan. Suurvallaksi kasvetaan sivistyksen ja kulttuurin kautta, ei aseiden määrän myötä. Eivät maailman lapset tarvitse kännykkää eivätkä tietokonetta. He tarvitsevat kyniä ja kirjoja, kouluja ja tietoa. Niiden avulla he voivat vielä pelastaa tämän maailman. Yksinkertaista ja niin totta, joka sana. Lasten ja imeväisten suusta poliitikotkin saavat kuulla totuuden, jos meillä vaan vielä on korvat, joilla kuulla ja silmät, joilla nähdä. Näin tällä erää Strasbourgista Mitro Repo.